Nyt menee kyllä lateella käestä suuhun tämä homma. Se on sitä aikaa, että ehtii noita jämiä keräillä ja tuossa oli yksi semmonen lanssi, että piti olla kuiva keli, kun ne hakkee. Nuo on ihan mutaasiakin nuo, mitä tuossa auton kyytissä on nuo puut. Ne on ollut tuolla metässä siltana ajokoneella ja nyt on kuiva keli. Minä kävin ne hakemassa pohjalle ja tähän tuli uusi työmaa tähän aika hollille. Täällä on pikkuveli ajelee puita pinnoon ja täältä tuli hakemaan täytöt. Se on tänä aamuna tullut tähän ajamaan. Eilen on tullut moto tälle työmaalle ja on niin hienon näköiset senssit, että täällä on pakko lyödä kamera päälle. Elikkä tämä on sama kone, mitä Tukkitomin kanssa silloin ajettiin. 15-10 jontikka. Käymäpä kahtoo, onko kabiini puhtaana. On pikkusen herkkusenssit. Moto lähti tuonne peränurkkaa kohti. Joo, kyllä kai tää motossa metissä kelepaa. Varmasti. On sulla kyllä siistissä kunnossa koppi. On tässä ihan mukava tehdä töitä, kun ei tiedä kannattaa. Paljonko on tunteja nyt? 3700. Joo. Tämä on sama kone, millä Tomin kanssa käytiin. Joo. Kyllä, kyllä. Paljonko tähän leimikolle oli arvioitu? Tähän pitäisi se 1,5 tonnia tulla. Joo. On kyllä niin komea tukkimehtä, että lähtee tukkia varmasti. Kyllä joo. Saa aika laajalta matkalta kerätä noita kuituja, että saisit kuorman. Minä hättäilin, että saisko täyttöjä, niin se on Teemu rallannut aamun kuitujen perässä. Miltä näyttää? Haeko vielä? Kyllä nuista tulee nipullinen. Joo. On siinä. Saan kyllä nuista jo täyteen. Joo. Joo, siinä olisi kuorma ja kourallinen jäi tuohon noita puita. Niin joo, ei kastu telaa tällä työllä. Ei. Joo. Mahoto jotakin mäkäräisiä. Oo, ja ne tässä kuuman koneen ympärillä oikein kihisee. Tykkää vihreästä. Oo. Ei siinä. Jatketaan hommi. Jatketaan hommi. Motokin oli tuossa kävi äskettäin ureaa tankkaamassa tuossa, mutta se ehti lähteä. Mulla oli tuossa yksi puhelu yhdestä eri Savotasta menossa, niin oli tarkoitus laittaa kamera kuvaamaan vähän aikaisemmin. Tosiaan tämmönen, vois sanoa, että ihan ykkössenssejä, että tämmönen mursketie. Ja se on ihan tässä tien varressa tämä Savotta. Tästä tämmöstä on niin mukava hakea puita autolle ja konemiehillä on. Teemu raapasee tämmöseltä senssiltä 500 kiintoa tuurissa varmasti pinnoo, jos näin on tien varressa puita. Teemu on kyllä mahdoton kova ajamaan. Teemu ajoi autoa ennen, mutta se sitten nykyään ajellut koneetta. Aivan valtavasti pölisi tuo tie. No rungonpäälliset ja kaikki ihan harmaana. Joo, kyllä se nyt meni kyllä nappiin tuo. Sai nämä täyttöpuut, kun tuo joutui vähän väärään suuntaan näitten puitten kanssa ajamaan.
Että se oli tuossa niinku aikaisemmin oli nämä mutapuut, mitkä otin ekaa kyytiin. Sitten joutui tavallaan ajamaan tehtaasta poispäin hakemaan nämä täyttöpuut sitten, että se meni vähän väärinpäin tuo täyttöjen haku, mutta joskus se vaan menee sillä lailla, kun on noita paikkoja, että ne pitää kuivalla vaikka saa haettua, niin silloin sitä joutuu ajamaan joskus vääräänkin suuntaan puitten kanssa. Nämä lähtee kemmiin nämä puut ja ne on tosiaan sahat ollut nyt seisokissa. Siellä on ollut huoltoseisokkeja näitä, että nyt kun sahat lähti taas pyörimään, niin koneetkin pääsi töihin, että nämäkin on ollut parkissa. Tämä ketju on ollut parkissa. Tässä kuijussa on maksimi pittuus 5 metriä, että tämä on semmoista tosi nättiä käsitellä tämä kuitu. Ja eipä ole hetkeen tullut näin tuoreita puita ajettuakaan, että nämähän niin mukavasti solahtelee paikalle, että kyllä se tämä tuore puu on vaan mukavaa käsitellä. Vaikka tässäkin on kova tukkiprosentti varmasti, että tämä kuitu on aika lailla tämmöstä porkkanaa ja tuommoista latvaporkkanaa sitten on. Ei tällä lumppeja ole juurikaan, että ei niistä ei ole kyllä haittaa, mutta kyllä se kun se on tuoretta tuo puu, niin ne kyllä sujahtelee aika nätisti itsestään tuonne kyytille. Viime viikko meni vähän reissuhommissa siinä. Minä oon nyt yksin ajellut, kun nuo ajokaverit on nyt viettelee lomia. Niin yksin on ajellut. Viime viikolla olin tuolla Ruotsissa reissuhommissa ja nyt on sitten ainakin muutama päivä tästä saa kotoa päin kulkea. Koneet lähti täältä töihin. Niin mulla oli tarkoitus lähteä tuonne Ranualle hakemaan. Siellä on ollut semmonen... Silloin kun minä olin lomalla, niin siellä on käynyt sieltä on tukit ajettu ja se on ollut vähän semmoista rypeämishommaa ilmeisesti ja ooteltu sitten, että se kuivahtaa ja sitten pystyisi ne kuijut ajamaan. No nyt se on ollut näitä kuivia kelejä. Minä tuossa olin lähössä sinne, katsoin koneelta, että se olikin mennyt ajokieltoon se paikka. Piti sitä keksiä uusi suunnitelma ja tulin sitten näitä kerustelemaan tähän.
Laput on saattanut tänä aamuna vielä huojua pystyssä, että sen verran tuoreena lähtee tehtaalle. Taitaa ne mennä melko yhdettömiin tästä nämä puut. Niin se on. Tähän jäi nyt tämmöset siltatutkat nipun päälle. Näkee, että minkä korkuisia siltoja on. Kahtoo mistä katkeaa oksa. Painellaanpa ne tänne nippua vasten. Niin. Joo, siinä olisi kuorma ja kourallinen jäi tuohon noita puita. Aamulla täällä ei ollut, kun soitin pikkuveljelle, että oisko siellä, saisinko minä täältä täytöt, niin yhtä kuitua ei ollut vielä tien varressa. Kello on nyt 9 aamulla ja täältä saatiin täytöt, että tässä oli niin nopea ajaa Teemulla, että sai kyllä nopeasti tähän täytöt. Yksi jontakettinkin mulla pitää heittää, mulla on tuo invakoukku tuolta poikki. Niin. Kun hallin kiinni, niin se ei ime tuosta ajaessa sitten tuota hiekkaa. Kyllä se on nyt tämä kuori irti puissa. Katsotaanpa menisikö se heittämällä yli. Kylläpä se taisi mennä.
päästään Kemiä kohti. Eli jos siihen 1500 kiintoa vaikka tulee puuta, niin se tarkoittaa, että niitä on yli 20 rekkakuormaa. 25 rekallista puuta. Tässähän saattaa olla, että tulee käytyä jonkun kerran tässä. Enimmäkseen tukkia tästä lähtee tämmöstä metästä. Mutta joo. Semmosia tunnelmia Kannolta tehtaalle ja konemiehillä lyhyt matka. Tai ajokonemiehillä lyhyt ajomatka ja automiehillä ihan ykkössenssit. Joskus se kesällä on tämmöstä, että tulee näin suklaasenssejä täällä ajoon. Tuo toinen puoli tiestä tulee kans tuosta kuulemma. Molemmin puolin tietä menee nämä kuviot. Hetkinen, täällä on tie poikki. Ei ollut varmaan konemiehetkään tullut. Täällä on näköjään... Tässähän saattaa mennä kauan. Siinä on nosturiauto oijottu tuohon tielle ja... Joku sähkölinja homma tässä on nyt tulossa, kun ne tuommoisia tellinkejä tuohon lankojen alle rakentelee. Se on joskus tämmöstä näillä läpiajoteillä. Minä tulin tyhjänä tuolta takkaa ja oon menossa läpi tästä. Katsotaanpa miten tässä käy.